maapallolla ja jos tota, se kovuuden hakeminen, niin siitä oli loppujen lopuksi enemmän haittaa. Et kun mä hain koko ajan kovimpia treenimetureita ja kehässä mä halusin kaikkia kovimpia vastustajia ja tällaista, niin ei se, siis se tosiaan karjutti mun uraa, että en mä oikein päässyt, ei sitä edistymistä päässyt tapahtumaan.